Se oli mulle erittäin merkittävä vuosi. Silloin sattu, tapahtui. Ja se vuosi oli... Kiinnostaisiko hetki vastuutonta kohellusta? No on se bisneksenkin suhteen helvetin tärkeetä, että ihmiset näkee kuinka hyvin mulla menee. Sä oot ihan kusipää nykyään. Vuosi 85. Hei kaikki upeat ihmiset. Tervetuloa Alatalo. Tulikohan vähän liioiteltu? Mä oon päättänyt, että mä teen tänä kesänä just mitä mua huvittaa. Aha. Miet varo vaan. Vain taaloja paperilla. Sä et todella taida tykätä autoista. Tää menee ihan Libanoniks, jos tähän ei kovalla kädellä huututa. Luku meni eikä tule takaisin. Puhe oli, että elinikäinen VIP-kortti ja pukukoodi vapaa. Mä en tiedä, mitä tämmöisessä tilanteessa pitäisi sanoa. Parempi, etten sano mitään. Mä sentään pyrin käymään selvän puolella, ainakin viikolla. Jos sinä hyvilet ja katsot noin, viet minut aamuun uuteen. Kuin kevään ensimmäiseen sateeseen. Munkin piti oikeastaan mennä vaan hakea kesolilta bensaa ja pommukkia. Mut hyvä näin. Viet meidät tuolla.